Ciao meikäläinen ja meikäläisellä menee vähän muti. Elikkä, tervetuloa Skywarsien pariin. Jos tykkäät tämän päivän videosta, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos et oo sitä vielä tehnyt. Elikkäs. Mä oon koittanut kuvata 20 kertaa. Semmosta 20 kertaa oikeesti jo. Ja... No, jumalauta oikeesti. Mennäs tällä. Jaa. Kiitti haipi siellä kun toimit. Sarkasmi. On todella todella suuri. Jos kun kaikki ottaa tälle vitsin myös knockbacki. Eikä on mun saakelin nopeen netin takia. Ei voi olla. Okei, okay, heido. Tulee ikävä sarkasmi. No niin, sit mennään alas. Okei, okay, nice. Saatiin stappo siitä ja... 6.5. Aha, okei. Okei, mennään seuraavan pelin parissa, mulla on oikeesti asiaa. Tjö, tervetuloa uuden matchin pariin. Elikkä, meikäläinen saa rahaa joululahjaksi. Wow. Mä oon todella lähellä saada tossa sen uuden koneen, jota kaikki todellakin varmasti odottaa, koska FPS paranee videoissa 60 ja bitrate nousee ja laatu nousee ja... Tai siis pikselit nousee ja... Joo. Kaikki nousee. Jopa sunki. Oh, olipas tosi hauskaa vitsi, etsi. Totta noin. Ehkä mä leikkaan tuon pois. Noni. Nyt voitais mennä kattoo mitä tää jätkä saa. Mä epäilen, että se on jotain niinku esim. Turpaa tai. Ehkä, ei, mä tiedän mitä se sai. Se sai turpaa. Sä oot luova ets. Okei, kukaan ei tuu meidän selkään ainakaan nyt. Meillä on vaan puumiakka. Ei ku kivimiakka siis. Ei puu. Häpiksellä voisitko lagata yhtään enempää? Vastaus. Kyllä voit, mutta onneksi et lagaa yhtään enempää. Vaikka oot ihan syöpää nytkin. Lol. Noni. Sitten menen tänne. Vähetään noin housut päälle ja mennään rektaan nää. Kai sä tiedät, että sä kuolet, jos sä menet sinne. Mä sain viimeisen hitin tohon. Nice. Sille ei ollut sitä Enderman-perkkiä, jos se ei ota damagea PR-leista. Nice. Okei, nyt mä olin timanttimiekka ja tota... Power 3, heittän kaikki ylimääränä mun pois. Okei, eli meikäläiselle PR-lei vielä. Eiköhän me nyt jostain saada. Missä on ihmisiä? Ei tuolla. Tuolla. Let's do this. Ja mä tiiän, se olisi voinut muuten blokata mut tossa. Kombo. Ehkä. Jopa. Hyvällä tuudella. Siellä tulee viimeinen tyyppi. On let's do this. Mulla ei ole rodeo mulla. Mä en kyllä tonne mene. Itse suojeluvaista pitää olla stopper. Edes stopper, jos ei sitä muuten oo.
Katsotaan, että se oli lähellä, että mä olisin oikeasti juossut muuten vaan sinne. Okei, nyt mä ainakin tiedän, että se yrittää trappaa. Eli ei ole siitä kiinni, että mä en tietäisi. Mut saa nähdä, mitä siitä käy silti, koska... Se on koittanut ihan munahiesta trappata. Mä oon mennyt pudota 3 trappeja. Jeke. Noniin, eli en mä tiedä, olis koittamassa trappata vai mitä se teki, mut... Jota se yritti. Joten mennään seuraavassa pelissä. Ja tervetuloa 3. matsin pari, tää viimeinen matsi tällä videolla. Ja toivottavasti olette tykänneet tämän päivän videosta. Jos olette tykänneet, jättäkää tossaan tykkäys, koska se merkitsee mulle todella todella paljon. Ja mä saan hirveästi motivaatiota oikeasti tykkäyksistä. Jos ette usko, niin kattokaa kuinka hienosti tää editoitu ihan vaan sen 300 sen takia, koska se saa jonkin verran tykkäyksiä. Mä jaan näyttökertoja ja mulla on uusi tilaaja ja. Okei, ei sillä mitään väliä, mutta pointti oli nyt se, että mä yritän editoida tätä videota ja mä haluan tykkäyksiä, koska mä haluan editoida lisää videota. Okei, se oli semmonen fight. Sori pienestä tausta äänestä mahdollisista, koska mun siskot katsoo tällä hetkellä jotain videota niitten huoneessa ja se on ihan mun huoneen vieressä ja ne ei pidä sitä hiljaisella. Joten... Okei, no niin, kombo. 4.20 blazit. Okei, mä en ota sitä magia oikeastaan yhtään. Oh, rushit, jeijä. Kombot. Hei, otetaan tosta lisää kappaleja. 18 kappaletta kappaleja. Ei muuten yhtään paha. Noin. Mä haluun käyttää mun miekkaa tähän hetkeen. Kattokaa, täydet HP:t. Menetti 1,5 HP:a. Ei ollu ollu. Onneksi se putos. GG, kiitti kun katsoitte tän videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäsi. Tilatkaa kanava, jos ette oo sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olis tossa sijasti. Ciao.